Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa tekee Seiska-pari. Minun nimeni on Rimpula ja tämä ei ole nyt varsinaisesti minun paluuni näiden pelivideoiden pariin vielä, mutta ajattelin, että voisin tässä väliin, tähän väliin tämän kuvata tähän edes jotain niin kuin tähän ennen joulua. Niin. Elikkäs juu, pelataan vähän etekkeniä, jos ei muuta. Juu, en ole vielä saanut aikaiseksi tuota mun pleikkaria huoltaa niin, että mä voisin siinä mitään levyllisiä pelejä pelata, niin no, kuitenkin niin pelaillaan tätä tässä ja tähän nyt, jos en muista lopuksi sanoa, niin mukavat joulun odottelut ja hyvää uutta vuotta. Luultavasti ensi vuonna sitten jossakin kohtaa vähän taas kuvaan enemmän näitä videoita. Kaikenlaiset Kingdom Heartsit sun muut on kesken, mutta tällä hetkellä mulla on tosiaan toi työharjoittelu menossa, kun mä opiskelen vartijaksi. Niin, mä oon vähän niin siihen mennyt aikaa, mutta tuossa tammikuussa mulla loppuu se työharjoittelu siihen. Sitten siinä on semmonen pieni väli ennen kuin mulla jatkuu koulun penkillä, niin semmonen muutama viikko, niin ehkä mä siinä välissä saisin huollettua tuon mun pleikan vihdoin. Ehkä, ainakin minä olen se itselleni kalenteriin merkinnyt, mutta katsotaan, saanko minä pidettyä itselleni lupausta. Mä en siis lupaa sinulle yhtään mitään, mutta mä lupaan itselleni, että mä huollan sen. Jos mä petän oman luottamukseni, niin eikö lupauksena, eikö mitä mä selitän, mä tiin. Mitä mä valittiin? Treasure Hunter? Ei minkä. Mennäs tota noin. Apua, mä en osaa pelata. Miten tää toimii? Voisiko joku kertoa minulle? Mennäs ihan Arcadea tai mikä ikinä se onka. Arcadea Battlea. Mikähän mulla on vaikeusaste tässä? En tiiä. Kyllä se aikanaan selviää. Oh yeah! Nyt lähetään. Mä taitaa olla tässä sekoitettuna kaikkien Tekken pelien musiikit, mutta mennään sitten näillä. Mut millä mä pelaan? Se on päivän kysymys tämä. Mulla ei ole mitään muistikuvaa, mitä mä oon viimeksi tässä niin kuin kuvatessa tehnyt. Viimeksi kun mä oon kuvannut tätä, niin mitä mä oon tehnyt. No jaa. Pelataanko Yoshimitsulla? Sillä on aika vaikea pelata. Se oli mun lempihaamo joskus tämän kokoisena mukulana, mutta se ei ole enää mun lempihaamo, mutta se oli mukulana mun lempihaamo. Tai mä en oikein tykkää tästä, miltä se nykyään näyttää. Ja se oli silloin cooli, kun se oli semmonen nuorekkaampi, sillä oli semmonen hauskempi ääni. Nyt se on ei mulla siis mikään Yoshimitsua vastaan, mutta siis joo, Tekken kolmosessa mä tykkäsin Yoshimitsusta. Se oli tosi cooli silloin. Tosi cooli oli silloin se. On se vieläkin tosi cooli, mutta nyt se ei oo enää niin cooli, kun kaikki muut on paljon coolimpi. Mutta jos siis olet Yoshimitsu-fani, niin en tarkoita mitenkään pahalla tätä. Ja enkä mä mistään mitään tiedä muuten. Mutta joo. Tai no, niin kuin mä oon Yoshimitsua sanonut tuossa Soul Caliburissa niin paljon kattella, niin sitten. Mutta joo. Eli luultavasti mä en osais pelata tällä yhtään, koska mä oon tottunut nyt Soul Caliburin näihin ohjaksiin. Ja okei, okay, mä en tiedä, onko mulla äänitasapaino vähän huono nyt. Se saattaa olla pelin äänet aika hiljaisilla, mutta eihän se mitään haittaa. Miten tätä pelata? Mä osaan pelata. Joo, okei. Okay. Joo, mä yritän tätä kokea pelata niin kuin Soul Calibur. Olis pitänyt suosiolla vaan sitä alkaa tässä kuvaamaan. Se olisi ollut ihan hyvä idea. Sitä olisin melkein saanut pelata. Onks mua oikeesti tässä kolme erää? Pitääks mun kolmesti voittaa? Tää on Arcade. Okei, tästä tulee yhtä helkkari. Miten tehdään superi? Tuosta. Lopetusliike! Yeah boy! Tämä se on tässä pelissä niin epäreilu. Muuten mä en voittais ketään, mutta on tää annettu tää finishin juttu yhdellä napin painalluksella onnistuu, niin se on helpottanut mun elämää ihan älyttömästi. Ai, nyt meni pää sekaisin. Ei, älä tapa ittees. Mutta joo, juu. Joo, siinä oli Alisan loppu.
Farewell. Että, juu, kuvataan nyt tähän väliin edes tämä yksi video, niin se saattaa olla sitten tämän vuoden viimeinen video, kun mulla on vähän kiireitä tossa sitten, kun työharjoittelu on, mutta välissä on vapaata tuohon joulun aikaa, mutta silloin mä lähden taas tuonne pohjoiseen perheen luo, veljen luokse muutamaksi yöksi ja varmaan porukoillekin yhdeksi yöksi. No kuitenkin, mutta sitten tuossa tammikuun puolessa välissä päättyy työharjoittelu, niin ehkä sitten sen jälkeen huollantuu mun leika ja ehkä mä sitten innostun jossakin kohtaa taas kuvaamaan kautta ehdin kuvata. Mulla on niin moni peli kuitenkin levyllisenä, niin sitten siinä on vähän. Oikeastaan idea olisi ollut, että olisin kuvannut jotain noista, esim. Digimon World Next Orderia nyt tähän minun, tämä on nyt mun joku jouluspesiaali, niin mä olisin sitä kuvannut, mutta kun se on mulla levyllä, niin se nyt ei sitten onnistunut. Mutta tätä Tekkenin mä olen ladannut joskus, niin siksi mä pystyn tätä nyt sitten pelaamaan. Mutta joo, mulla on tommonen levyasema tuolla odottelemassa, kun mä sen olen joskus tilannut. Se on sitten eri asia, osaanko mä asentaa sitä. Kyllähän ne ohjeita löytyy netistä. Mutta, ja toisaalta, ainakin mä toivon, että se on yhteensopiva, kyllä sen pitäisi olla, mutta okei, mitä mä teen? Mä en tiedä, mitä. Joo. Et silleesti. Tiiä! No enpä kyllä tiiä. Kiitos kysymästä. En tiiä. Laitan kiinni, ei siinä. Jos mä yritän tehdä jotain, niin mä kuolen tässä. Mutta jos mä vaan höpötäänkään ajattelen, mitä mä teen, niin silloin tää menee paremmin. Just näin. No, mitäs sulla on? Joulusuunnitelmia, uusi vuosisuunnitelmia, uuden vuoden luppauksia, jaksia. No sepä kiva. Se on hyvä homma. Pling! Mä en yleensä tee itselle mitään uuden vuoden lupauksia, mutta viime vuonna mä päätin silloin vuodenvaihteessa, että mä en ostanut ollenkaan kesään mennessä alkomaan, tai siis no tavallaan, että mä en jois yhtään alkomahoolia. Ja mä sain se, joo, tavallaan mä pidin sen lupauksen, mutta siinä oli sellainen helpotus, että jos joku muu tarjoaa. Eli varsinaisesti, että mä en ostanut ollenkaan, niin mä sain sen pidettyä. Mä olen miettinyt, että tekisinkö mä taas samaa, että mä johonkin tietty. En mä ole siis mikään ongelma alkoholisti, mutta kuitenkin mä aloin vasta juomaan 27-vuotiaana, eli noin kolmisen vuotta sitten, niin siinä oli siinä määrin aika terveelliset elämäntavat oli silleen. Tai siis se oli varmaan mun ainut asia, missä mikä. No siis joo, pidin itseni erossa päihteestä vuoteen 27. Vuoteen 20, juu! Mä tiedän, mitä täällä tapahtuu. Olen noin oikeasti aikamatkustaja, mutta oi oi, mikä väistö. Mitä täällä tapahtuu? Pelaanko mä edes ite tätä? Mä en tiedä, mitä täällä tapahtuu. Mä vaan höpötän tässä, mä en oikeesti edes pelaa. Mä oon tuossa vieressä semmonen robotti, joka pelaa tätä mun puolesta. Tuossa vieressä, sä et näe sitä, mutta siinä se on. Joo, tähän mä olin selittämä, sen mä tiedän. No niin, kuitenkin. Että ehkä mä saatan tehdä sen suuntaisen lupauksen taas. Että en ostele ainakaan itse, mutta jos joku päättää, jos päätät mulle pistää postissa, en kyllä kerro osoitetta, mutta postissa ihan jumalattoman kasa kaljaa, niin kyllä mä ehkä sitten ne juon, koska se olisi aika töykeätä kieltäytyä siitä, mutta joo, eipä siinä. Mutta tuli nyt vaan mieleen, että viime vuonna mä semmoisen lupauksen tein ja mä sain sen pidettyä, ainakin muistaakseni.
Tietenkin jos on juonut niin paljon, ettei muista, niin sittenhän se on. No ei kyllä, joo. Kun mulla on muutaman vuoden aikana ollut tapana, että mä aina kesäksi. No oikeastaan kesällä on kaikki perhejuhlat aina, semmoset erikoiset häät sun muut tapahtunut, niin sitten mä oon niin kuin silloin mennyt tuonne pohjoisempaan sukulaisten luo, ja sitten siellä, mä oon tietenkin ollut silleen, että en oo enää, en oo ollut niin tarkkana siitä, että mitä tosta sanoin, että mitä sitä on suuhun pistänyt. Okei, tää Heihatsi varmaan tappaa, todennäköisesti. Ainakin se sanoi, että joo. Mutta tota noin. Elikäs tosiaan kun mä käyn taas tossa. Oikeastaan ensi viikolla käyn perheen luona, niin se on niinku se on nyt sellainen poikkeus, että kerrankin mä käyn jouluksi. Jouluna käyn siellä näkemässä sisaruksia ja sisarusten lapsia ja teot huono. Kiitos. Ja samalla vanhempia niin. Mutta tähän mä en tiedä myös mitä mä oon selittämässä. Tai miksi mä oon selittämässä? Mä en höpötä mitään ekana mieleen tulee. Enkä mä keskity yhtään tähän peliin, vaikka että mä piti olla tämmönen pelivideo. Pelivideo tarkoittaa sitä, että keskitytään peliä. Selostetaan tätä peliä, mutta sitten mä vaan höpötän kaikkea turhaa. Mitä mä teen? Miten mä osaan mukaan tätä näin hyvin pelata? Kato nyt, kun on eppisiä alapotkuliikkeitä. Sinne lähti Joosi. Ei saa sanoa liian. Onks tää loppupuolella? No ja tästä voi tulla aika vaikeeta. Varsinkin kun mun pitää voittaa ne 3 erää, mutta no joo. Et silleesti, joo. Mutta niin, tosiaan uuden vuoden lupauksista, niistähän minä puhuin, niin joo. Luultavasti yritän luvata taas itselleni jotain sen suuntaista. Mutta toisaalta veljeni esikoinen syntyy tuossa ensi vuoden puolella ja sillä on risti ja sitten mä toivon mukaan pääsin sinne. Ja sitten varmaan, jos se on yhtään pidempi sellainen väli, kun mä oon siellä, niin no, ei luvata mitään, niin ei tarvitse pitää mitään lupauksia. Mitä mä oikein? En mä tiedä mitä täällä on. Hei, se on mun uuden vuoden lupaus, että mä huollan mun pleika. Joo, no niin, hyvä. Se on nyt. Siinä on mun uuden vuoden lupaus. Se on hyvä uuden vuoden lupaus, eikö ookki? Oikeastaan se on ihan hyvä. Vaan se oma työmaa. Ja pleikkarissa on, montakohan siinä on niitä ruuveja. Se avaa. Ensin siinä on ne. Okei, mä kuolen. Muutama 3. Sitten siinä on niitä. Oh shit, se ei kuollut. Ei! Au, se ei minun pääni irtos. Joo, sitten siinä on ihan jumalaton kanssa. Mä en tiedä, onko sä ikinä avannut Pleikkari 4 Prota, mutta se on, siinä on ihan hitosti niitä ruuveja. Ja oikeastaan mä huollan aina 2 Pleikkaria kerralla, koska minun kämpikseni on hyvä ystävä ja myös mun ekseni. Se sanoi. Meidän molempien play. Molemmilla on samanlaiset Pleikka 4 Prot, niin mä aina ne molemmat joudun huoltamaan, koska ne ajan mittaan alkaa huutamaan ihan älyttömästi. Mutta siis kuten sanottua, niin mä oon tuon mun oman Pleikkari onnistunut rikkomaan viimeksi, kun mä sen huolasin silleen, että siinä ei levy enää pelitä. Nyt saakelin nainen. Jumalauta. Au. Ava. Et silleesti. Mitä täällä tapahtuu? Älä! Älä! Älä torju. Tää ei riitä taaskaan tappamaan sitä. Mä vähän arvelin, että tästä tulee vaikea tästä. Ui, se kuoli. Mutta se tarvii enää yhden voiton, niin se voittaa tämä. Ei, nyt se vasta vaihtuu tohon kunnon beast moodiin. Voi ei! Mut joo, no niin, se siitä uuden vuoden jutusta, uuden vuoden lupauksesta, se on nyt sovittu. Minä olen nyt sen tähän nauhalle toivon mukaan, jos mulla nyt teknologia toimii. Se kyllä aina mahdollista, että mitään ei tapahdu. Luulen kuvaavan niin, mutta sitten mitään ei tapahdu. Mutta olen sen nyt nauhoittanut itselleni muistiin, että älä! Ei! Älä! Tapa minua! No niin. Hyvin menee. Että mä joo huollan mun pleika, se on mun uuden vuoden lupaus.
uuden vuoden lupaukseni on yrittää huoltaa se tammikuun puolella. Mutta luultavasti mä... Luultavasti mä myös pyrin siihen, että en hirveesti joisi. Koska onhan se aika epäterveellistä. Ei, se olisi ollut aika hyvä, mutta sitten se ei ollut yhtään hyvä. Okei, tähän me jumitetaan. Loppuvideosta ollaan tässä jumissa. Anteeksi, mitä mun pitää painaa? Okei, hyvä, kiitos. Painan siis vaan starttia, mutta se on options-nappi. Se on mulle yhä startti. Mulle tulee aina ja ikuisesti olemaan tämä oikeanpuoleinen apu. Tämä tässä. Se on muuten hieno ohjaaja. Tuossa on minulle aina startti. Vaikka siinä lukeekin options. Mutta kun ei meillä ole aina vaihtoehtoja. Options ei, niitä vaan ei ole aina tarjolla. Vaihtoehtoja. Minulle se on startti. Ja share-nappulla on selekti. Ja keskellä pyskää on ihan vain keskellä pyskää. Okei, nyt me voitetaan tää. Jos me ei voiteta tätä, niin mä poistan mun YouTube-tunnuksen. Mutta minkä niistä? Minulla on monta YouTube-tunnusta. Millä ei vaan tehdä. Hashtagia! Ei, en mä tiedä. Oikeastaan mun vararima... Apua! Vararimasaurus-tunnus. On pian sellainen, että se ei oo mikään vararimasaurus, koska se on saanut juuri vastikään varoituksia, tekijäoikeusvaroituksia. Mä en tiedä, mä en muista. Ei niin, onko siellä niitä mun jotain helvetin duppeja. Helvetin rimaduppeja, niin. Ja vaikka mä oonkin laittanut mun mielestä piiloon, tai jotenkin, niin mä oon silti saanut. Joku teistä on varmaan löytänyt tämän kanavan kautta tien sinne. Sitten on laittanut sinne ilmoituksen, että hei, tää jätkähän on luvattomasti käyttänyt. Oi! Luvattomasti käyttänyt näitä Digimon video, ei mitään saakeli, animaatiomateriaali juttuja, mitä mä selitän. Mut joo, sieltä on tullut varoitusta. Että jos se, mä en tiedä mitä sille tapahtuu, kun jos se poistettaisiin se kanava, niin mä en tiedä vaikuttaisiko se mun koko helvetin tähän tunnuseen, jos käy. Menisikö mulla kaikki kanavat siinä kohtaa? En tiedä. Tai ei se maailma siihen kaadu, sitten tehdään vaan uusi kanava. Siinä vaan menisi aika paljon videoa. Mutta ei se haittaa. Kyllä me saadaan aina kiinni. Kuten sanottua on, niin mä en varmaan ikinä täysin lopeta näitten tämä YouTube-kanavan ylläpitämistä. Tai siis niinku no, pelivideoita luultavasti, mutta mä aion näitä vielä vanhuksenakin tehdä. Oikeastaan tää... Mä nyt en vielä ihan kaikkia tiedä tästä alasta, mihin mä nyt oon tähän vartija-alaan menossa, mutta todennäköisesti mä saatan saada sellaiset sellaisia työvuoroja, että se on niin kuin saattaa niin kuin vuorokaudessa olla kokonaiset vaikka 12 tuntia putkeen töitä, sit niitä saattaa olla se muutama päivä, mutta koska se on silleen, niin sit mulla voi olla viikonloppu tai niin kuin, että ei ole sitten sitä mitä yleensä on, että joka arkipäivä olisi 8 tuntia sitten viikonloput vapaan, että mulla voi olla sellaisia tosi pitkiä työhommia. Sitten kun on sitä vapaata, niin sitä on silleen, saattaa olla hyvällä tuurilla vähän useampi päivä. Niin oikeastaan se voisi olla ihan hyvä kaikki harrastusten parille. Harrastusten kanssa, että voisin sitten aina silloin esimerkiksi näitä videoita kuvata. Et silleesti. Et sitten kuvattaisiin näitä videoita siihen asti, että mä menen eläkkeelle ja sitten mä voin eläkeläisenä kuvata koko päivä, joka päivä vaan kuvata niinku. Mä en tee mitään muuta elämässä kuin kuvaan näitä videoita. Sitten niitä päiviä, koitetaan selvitä niihin päiviin asti, niin sitten tää kanava on taas vähän aktiivisempi. Tää kanava oli tosiaan helppo pitää tuossa väleissä, kun oli niitä sellaisia. Herran Jumala! Ei, minun jalkani! Jalkani meni irti. Siinä aika söpö kissa. Saanko mä tuon kissan palkinnoksi, jos mä voitan? Tai siis kun voitan. Mm. Mut joo, siinä kun oli paljon useita kuukausia, ehkä vuosia. No okei, okay, no ainakin useita kuukausia, mutta ehkä vuosia. Niin noin välissä aina niitä sellaisia työttömyysjuttuja ja sitten ei ollut mitään opiskelua eikä yhtään mitään. Ja
työkkärikään ei hirveästi kiusannut, niin sit siinä kohtaa oli tosi kätevä, että näitä, tätä kanavaa pitää yllä, että sai vaan ihan oman pään mukaan. Aamusta muut menee töihin ja kouluun, niin minä herään, että no niin, pistetään se plekkari päälle. Mutta sitten siinä on taas se huono homma, että rahallisesti ei ollut kovin... Rahallisesti oli aika huono homma ja kaikella tapaa muutenkin, et silleen. Mutta joo, yritetään nyt tota noin, nyt oikeasti niin kuin nyt työllistytään ja sitten voi hyvillä mielin tota noin, jatkaa harrastustussuja. Joo, harrastus. Mitä sä nainen teet? Nainen! Ei, please. Jes, hyvä, se sanoi jotain, eli se oli tekemässä jotain. Eli minä saan rauhassa tappaa se. K.O. K.O. No, ja miksikäs mä sitten turvallisuusalalle lähdin opiskelemaan, niin se oli sellainen pitkän pohdinnan päätös, että oikeesti mä haluan tehdä sellaista työtä, mikä mua oikeasti kiinnostaa, millä on merkitystä mulle. Ja totuus on se, että mikään maailmassa ei toimi, jos tota noin, jos ei niin kuin joku olisi pitämässä turvallisuutta yllä. Jos mä voin olla edes pieni osa siitä, sitä heitä, jotka pitävät turvallisuudesta huolta, että ei tarvitse koko ajan olla yli katselemassa, että milloin joku tulee hakkaa puukolla selkään, niin milloin joku tulee ryöstää sut ja näin, niin se on mun mielestä ihan... Siinä on minulle merkitystä, mutta olen mä kyllä joskus varmaan tällä kanavalla sanonutkin, että mua kyllä voisi joku psykologia ja tällainenkin kiinnostaisi, mutta en tiedä. Mennään nyt askel kerrallaan. Ensin nyt, jos saisin turvallisuusalan ammattitutkinnon suoritettua ja sitten työllistyisin siihen hommaan, niin se on jo niin kuin oikeasti eteenpäin tosi hyvä juttu. Oh, tuota mä en yrittänyt. Tää olipas siinä oli kauniit varpaat suoraan naamalla. Okei, nyt me kyllä varmaan hävitään. Mä en yrittänyt tehdä tuota. No niinpä niin justiinsa joo. Niinpä justiinsa joo. Nyt mä kyllä voitan tämän. Mä olen nyt sen päättänyt. Ah, tuotahan ei voi torjua. Älä, please. Kissa, eikö me ollakaan ystäviä? Älä tapaa mua jo. Ei. Nainen. Sinä et tiedä kenelle sinä ryhdyt. Et tiedä mistään mitään. Mulla ei tota noin ainakin musta tuntuu siltä, että mulla ei ole ikinä oikein niinku työtä tehdessä se raha ollut niinku, vaikka mä aina sanonkin, että joo mä oon ihan köyhä, jospa nyt tulis paremmat oltavat, mutta siis mulla ei niinku se rahapuoli ole ikinä ollut se tärkeä. Se on ollut mulla tosi huono motivaattori etsiä töitä. Vetää sepä etukäteen sitten, jos et takakäteen. Nyt tää tietysti työ kun työ, niin kyllähän sillä nyt tienaa paremmin kuin Kela-rahoilla. Et silleesti. Niin, tosiaan sitten jossakin kohtaa hommaan sitten sen PS5. Mullahan pitäisi olla se, jos mä en oo sitä tilausta silloin perunut. Mutta oli tosiaan silloin vähän, alkoi huolestuttaa, että saanko mä sitä edes maksettua. Kun mä en oo ikinä oikein tykännyt, mä en tykkää ottaa mitään lainaa ja tälleesti. Yritän pitää aina raha-asiat tosi simppeleinä, niin... Tää nyt, PS4 Pro nyt on vielä hengissä, niin kyllä me nyt tällä ollaan selvitty, mutta... Kyllä mä sen vitosen jossakin kohtaa hankin, sitten kun mä olen varma, että mä saan sen maksettua, niin että mulla myös yrittää sitten rahaa muuhunkin elämiseen. Tosiaan sitten kun toivon mukaan kun mä saan tuon levyasemaan korjattua ja löydän sopivasti aikaa ja motivaatiota
nainen on hullu, niin tota, noin sitten mä alan kuvaamaan sitä Digimon Survive-peliä. Selviytymispeliä! Nainen! Lopeta nuo sun nopeat liikkeet. Musta tuntuu, että tää menee koko ajan vaan vaikeammaksi ja vaikeammaksi. Et tee mitään. Tää on mahdotonta. Round 3. Tää on tosi hyvä. Eikö ookki? Tää on tämmönen jouluspesiaali. No, tuolla ainakin meillä on aika jouluset värit, niin kyllähän tää toimii. Siis mitä tälle tapahtuu? Tää nainen on yhtäkkiä ihan... Vaikeusaste vaan nousee sitä mukaan, kun... häviät sille. Oh, okei. Okay. Sylkäs tää niskaan, niin tulee. Niska, mitä mä sanoin. Okei, okay, nyt se varmaan kuolee. Kissas! Yes! Huh. Kyllä tässä hiki tulee. Näissä hommissa. Miksei tätä voisi skipata? Sitä mä en tuu ikinä ymmärtää. Miksei tätä voisi skipata? Sehän on laitonta. Laitonta kanssakäymistä. Okei, no niin, hyvä. Kiitos. Nyt mentiin. What is going on? Moi. Nyt mä tapaan sut! Oli aika epätoivoinen teko, mutta... Ja se ei kyllä mua pelasta, mutta... joo. Joo. Muuten olisin ehkä kuvannut Kingdom Heartsia, mutta koska mä nyt tiedän, että mä luultavasti nyt kuvaan vaan tän tähän väliin, ja sit tulee taas semmonen... jonkinlainen tauko, niin mä ajattelin, että se ei ehkä ole sitten kovin hyvä. Että mä en oikeastaan muista enää, mihin mä jäin Kingdom Heartsissa. Tai no suurin piirtein muista, mutta mun on ehkä sitten parempi kuvata sitä silleen, sitten kun mä tiedän, että mä myös kuvaan sitten sitä, niin kuin siitä, sitten myös niin kuin sitten niin kuin lähiaikoina lisää sille, että mä oikeasti jatkan sitä sarjana. Koska mulla on myös noita jotain, esim. Digimon World Next Orderihan on ollut vähän sellainen, muistaakseni, että mä oon sitä kuvannut, sit mulla on ollut pitkä tauko, sit mä oon kuvannut taas, ja sit ne joka jakso tarkoittaa sitä, että mä oon silleen, että mitähän tällä tapahtuu, mihin me ollaan jääty, Mutta sit tämmönen Tekken taso, vähän tämmönen hyvä just siihen, jos tämmöseen tällaisiin yksittäisiin videoihin on ihan hyvä, kun saadaan Kasumilta turpaa. Toi Tekken 8 on muuten tulossa, tekeillä, tuleekohan se ensi vuonna vai sitä seuraava, mä en oo varma, mutta... No se nyt on luultavasti vain pleikkar vitosella, että se on sitten kun mä sen hankin. Kiitos. Sitten kun minä sen hankin, niin sen vitosen, sitten hankitaan myös Tekken 8. Mutta mä kyllä vähän pahoin pelkää, että sekin on täynnä DLC. Sillä että siinäkin on varmaan tyyli muutama hahmo ja sitten on loputo, että joo, nää tulee sitten DLC:inä. Mutta se nykymaailma on mitä on. Tekken Tag Tournament 2 oli ihan älyttömän. Sitä nyt ei oo Pleikka 4:lle ymmärtääkseni, mutta mä pelasin sitä Xbox 360:llä, niin siinä oli iso hahmolista, ja se ei ollut mitään bullshittia, että osta erikseen tää DLC-hahmo, osta erikseen tää DLC-hahmo. Siinä oikeesti oli ne hahmot, se oli kyllä, se oli vielä näitä aikoja edeltävää aikaa, kun ei ollut Tekken muuttunut ihan niin bullshitiksi näitten hahmojen suhteen. Tai ei mulla niinku DLC-haamoja kohtaa oo mitään sille vastaan. Mutta se, että on jotain tyyli Zafinaa, Armor Kingia, Annaa sun muuta, sille alkuperäisiä hahmoja. Et ne ei oo niinku voinut mukaan niitä laittaa siihen vanilla-peliin, vaan ne on niinku lisännyt ne jälkikäteen DLC-hahmoksi. Et sun pitää maksaa näistä. Mitä järkeä. Mut kaikki tommoset Negan ja joku ihme Final Fantasy -ukkeli, niin kaikki tommoset on ihan hauska idea. Huo!
Mä en osaa enää juosta tässä pelissä, se on se ongelma! Ongelma! Tämä liikkuminen on toimii eri lailla kuin Soul Caliburissa, niin mä en osaa oikein tehdä sellaisia äkkinäisiä liikkeitä. Mutta ei se haittaa, kyllä se siitä. Tuossakin mun piti hetkeäkään miettiä, että mitä nyt tapahtuu. Siksi mä en ehtinyt hyökätä. En ehtinyt hyökätä. Kissas. Oi, mähän väistin sen, vaikka otin kyllä damakea sillä väistöllä. Yes, yes. Aha! Ekalla yrittämällä. Noin, me voitettiin. Olipa se helppo boss battle, täytyy sanoa. Minä tiesin alusta asti. Elämä on. Sinun täytyy nyt oppia hyväksymään faktat. Joskus sitä vaan sattuu. Sattuu ja tapahtuu. Näissä se on. Usko pois. Parempi uskoa. Nyt alkaa tämä laulu ja... Game over. Se siitä sitten. Joo. Käydään sitten vaikka treasure battleja niin kuin ihan vaan käydään siellä, niin... On tämä... Tämän päivän hikoilut oli siinä sitten. Joo. Kiitos. Kiitoksia oikein kovasti. Ja siis, että näin paljon DLC-hahmoja. Kyllä niitä onkin vaan kerääntynyt. Aivan ylytön määrä. Mutta joo, mikäs siinä sitten juu. Sehän on. Se on osa elämätä. Milläs me pelataan? Se on kysymys tämän päivän oma. Hyvin kysymyksellinen. Pelataanko Heihatsi? Heihatsi Missimalla. Heihatsi Mishima. Is dead. Heihatsi Mishima. Heihatsi Mishima ei luultavasti Tekken 8:ssa ole. Koska nyt se vissiin oikeasti on kuollut. Ehkä. Kyllä se aina löytää keinonsa palata. Mutta veikkaisin, että sitten kun joskus tulee Tekken Tag Tournament 3, niin siinä se todennäköisesti on. Pakko olla. Väkisinkin on. Ehkä se DLC-hahmona. Maksa 20 tästä hahmosta. Jaha, meillä molemmilla on maanviljelijähatut. Nyt katsotaan, kumpi on parempi maanviljelijä. Minä olen parempi maanviljelijä. Hop. Asi. Hiljaa! Oi perfekt, olipa surkea. Okei, nyt tässä on 2 erää. Ilmeisesti... Joko Arcadessa on aina 3 erää, niin kuin pitää voittaa, tai sitten Treasure Hunterissa, vai mikä tää nyt ikinä onkaan tää pelimoodi, niin on 2. Ei, älä halaa minua! Huoda! Ha! Siitä sä et, kukaan ei pärjää minun super tupla jalkapotkulleni. Yleensä sitä jalalla potkitaan, mutta... Mitä tän... Vähän parta ja hiukset on eri väristä. No joo. Venetsialainen maski. Joo, kiitos. Parta ja hiukset ihan eri väriset. Joo. Jaa, että sellaista. Hetkinen, onks mä muokannut? Tein nyt tule. Ei, onks sillä aina ollut varat? Emme. Ei tuo kyllä oo yhtä. Eikö tuollahan se näkyy tuolla ylhäällä, paitsi mä en tiedä missä, mihin mä sijoitan mun naamakameraa, jos mikäli mä en saan kuvattua sitä naamakameraa. Mutta kuitenkin, niin joo, eihän tällä partaa pitäisi olla, siksi se näyttää niin oudot. Ei varmaan varjostus toimi nyt oikein. Oho. Yeah! Au. Lapsi, minä sinulle näytän! Älä tapaa minua!
Oho, mä kuolin. Tää on hullu poika. Eikö siis tyttö, tuo taisi olla sukupuolineutraali. Hullu sukupuolineutraali tyttöpoika. Totta! Älä! Yes, minun supererikkoinen tuplajalka potkaisu. Joo, nyt tässä se siis vielä. Hei Hatsi, jolla on tekopartaa. Hei Hatsi, jolla on tekopartaa. No se oli tää jouluaika, se on joulupukki, hei Hassi. Hei Hassi joulupukki. Se vie lapsille paketteja. Kutsun Iron Fist King of Thor, ei mitään helvettiä. King of Iron Fist -tornamenttiin kutsui. Oho, silläkin on parta. Nyt katsotaan, kumpi on parempi joulupukki. Kumpi meistä on aito joulupukki? Saataisko me heitettyä se tosta aidasta läpi? Jes, saataishan me. Kukaan ei ikinä näe tuon tuloa. Kukaan ei osaa varautua siihen. Jaa. Niin. Mä yritän tehdä aina välillä jotain eeppisiä iskuja, mutta kun en mä osu. Mitä ihme? Mitä tapahtui? Mitä mä sain trofi? Please don't tell my father. Okay. Mä en tiedä noista... Seuraava! Mä en tiedä noista trofeista, että... Katkaiseeko ne joskus tämän kuvaamisen, mutta en tiedä. Se on mysteeriä kerrakseen. Mysteeri. Mysli. Myslimysteeri. Turbo Battle. Anteeksi, mutta minä en puhu teidän kieltänne, mitä ikinä se onkaan. Apua! Turbo Battle. Niin joo, tupla nopeus. Herra jumala, nyt mennään nopeita. Hop, hop, hop. Aha! Hoho, sinne lähti. Sinne meni. Ei jäänyt mitään jäljelle siitä jätkästä. Se ei mennyt nyt noin halapaa. Oi, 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 sun naamu, se on paljon. Aika se on vaan, aamme. Sattuikin pian. Putta. Tämä on mestaryllistä taistelua. Mä yritän tehdä jotain hienoa, mutta tää ei vaan tee mitään hienoa. Ja mä ei tarvitse mitään hienouksia. Pääasia, että voittaa. Voitto on tärkeintä. Millään mulla ei ole merkitystä. En minä ole tänne tullut ketään viihdyttämään. Minä olen tullut tänne viihdyttämään vain itseäni. Ja minä viihdyn sillä, että minä voitan aina. Keinoista pitämättä. Joo, näin se on. Näin minä olen aina sanonut. Joo. Mitä sinä olet tehnyt itsellesi? Ksia jo jo jo. Ksia jo jo jo. Perään nyt. Älä tuu tänne. Mene pois.
Ei, pysy kaukana minusta. Hyvä, kyt. Et! Älä tule lähemmäs. Ei, pysy vaan. Ei! Oi kauheita, pelottava. Pelottava lykka. Saa kyllä minä poljosunut maa. Hip hip hurraa! Sinne meni. Et tästä... Oh. Hip hip hurraa! Älä kosketa minua! Ei, mitä sä teet? Ei, lopeta. Ei. No. No. Ei. Yes. Se tuntui hyvälle. Seuraava. Se on siellä piilossa hatualla. Okei, kauanko mä vielä? Kohta varmaan lopettelee. Voisko joku vaikka antaa mulle turpaa, niin mä valtaan sitten lopettaa. Ehkä me. Tosta sanomaan. Tosta naapataan taloksi. Minä olen... Jakki Nakupala. Pottikin tää jalle. Oi, se ei tykänny sitä. Round 2. Fight. Nii. Ei justi se oo. Ha. Nää harvemmin nää botit käyttää noita lopetusliikkeitä. Mä en tiedä miksi. Ei vaan oikein tajua, että tää peli on päivitetty. Päivitetty. Seuraava potilas. Herra potilas, kiitos. Voisko mitään? Dodin, King. Kingiskaani. Älä halaa minua. Ei, minun jalkani. Ei, älä pyöri mun. Mä en tiedä miten nää estet. Au, anteeksi. King, please. Stop it. Okei. Ei, älä minua heitä. Nyt kuule. Nyt loppu. Ei, älä jatka enää. No nyt tulee kuole. Tää on hullu jätkä. Vielä se meinas. Ajattelin, että älä nyt kaadu. Mä varmaan häviän tälle, kyllä tää on sen verran hullu jätkä. Oi, siinä oli kunnon patistapomppi. Patistapomppi! Kyllä minäkin osaan painia. Okei, nyt. Ei! Ei saakeli! Nyt se kuolee. Yes! Huhhuh. Oh yeah, niin just. Huhhuh. Oh shit. No nyt se ei ottanut niin paljon kiinni, mutta... Yes. Se on tuo aina. Epäreilu lopetus. Multa pitäisi ottaa se pois, niin mä... Tämä olisi vähän...
Joo. Eiköhän tämä ollut tässä. Joo, mutta tosiaan. Kuten sanottua, niin luultavasti en nyt tälle vuodelle enää kuvaa mitään, ehkä, en tiedä. Mutta sitten jatketaan tässä heti ensi vuonna jossakin kohdassa, kunhan ehtii. Ja toivon mukaan mä tosiaan saan pidettyä itselleni oman lupauksen korjata mun pleikkari. Mutta tietenkin voi olla, että mä en saa sitä edes korjattua. Mutta kunhan mä sen yritän edes, niin se on hyvä. Mutta se voi hajota sitä lopullisesti. Siinä on aina sellainen pieni uhka ja vaara. Mutta katsellaan sitä sitten. Joo. Hyvää joulua sinulle ja onnellista uutta vuotta ja kaikenlaista muuta. Kaikkea hyvää sinulle. Se on hyvästi ja hei pori. Hei hei. Mene nyt jos. Mene jos sitten. Mitäs sinä vielä tehdettiin?